Tää on ottanut vähän liikaa. Kiva lähti, kun tuommoinen mutantti on tossa. Kärsii ajella vittu 4 fps. Oho. On vähän vaikeeta. On yhtään ette tuon puhus. Täällä on noita alakoita vaan äkkiä mennä tästä. Eihän tää mene mihinkään tää auto. Tääkin jäi varmaan jumiin. Pannikaaleet. Niin on täälläkin. Mä ajoin tän veteen, eli se jäi, tuo golf-auto jäi ainakin tänne. Täällä on muuten mielenkiintoista. Otinkohan mä niitä edes mukaan? Vittu tää on ihan kusista, mä en tein ottaa mukaan. Tää pätkä se ihan. Tuolla on yksi. Mä oon tämmönen vitu rullapaska, niin pääsee liikkumaan. Missä? Eikö sillä sulle? Ei sinne kyllä oikein näy kuin kivi vaan. Totta. Mutta... Totta kai mä kato. Eikä sitä väliä. Ai! Eikä se nyt menisi sinne veteen. Vittu nyt lähtee. Vittu mä hukkuun tänne. Tää on näköjään tällä voi vetää ihan mistä vaan. Oho. Ui saa. No nyt sä taas kuolet siihen. Voi Jeesus. Niin on näitä niinku... Vaan niinku seiso siinä ja hei. Tää on vitu iso, tää kiertää tän... Pääsisikö tonne vuoren päälle? En tiedä, ei sinne varmaan. Mitenhän se käy? Tähänkin puhua vittu tänne ylös asti. Mä pääsin sillä lailla. Täällä menee... Tuolla on muuten hieno näköistä. Mikäs tuo? Oho, noni, voi vittu. Voi vittu. Tää kuolee ihan... Ei ees kaatunut. Hirveä loikka. Se kymyysys on. Joku vitu kyyryselkäinen vittu saatana tulee sinne sun perään. Joo, mä näkee vois Niin saatana. Hetkone, eikö se mukaan oo saari? Tonne varo kurpit päät. Ai niin on kurpit päät. Mielenkiintoisen näköisiä paikkoja. Joo, ei se saari ollutkaan, tää onkin tämmönen niemikin. Jokuhan ottaa tähän rantakin. Oho, tappa siitä pomppu. Mä en tiedä yhtään Nyt tosta noin, tosta. Mistä? Oho! Jaha. Ei, No niin. Eiku ei täällä oo mitään. Niin ne kylissä ne viettää aikaa. Joo, ei. Oho! Tää hyppäs vahingossa ja kaatu tänne vittu. No niin, vittu, ui. Ui vittu, sieltä juoksee joku ihan täysiä mua kohti. Haneen tältä. Samaa tietä takaisin kovaa. Nää on jotain ihan ihme hulluja. Ei muuta kuin pois vaan. Ei tää kaatuu! Se juoksee sit. Se on nopea. Vetää tää saari vielä ihan oma arvoonsa. Huhhuh. Ui, tossakin oli piilossa lehtikasassa varmaan. Tässä on hirveä rakentaminen tässä mapissa. Nää aina kone mukaan kuolee ennen kuin pääsee. Joo. Mennäänkö tuon? Joo, ei kannata lähteä varmaan näihin luoliin sitten, kun on kaikki kolme. Ne on niinku sisäpaikka. Missä se mun perse on? Tuolla kipittää joku, vaikka tuo ette peura, mutta tuolla kipittää joku muukin. Joo, niin oot sinne. Joo, ei muuta jatka. Picking Monthly. Me ollaan nyt niinku lähempänä kotia tätä kautta varmaan, kuin tuota toista kautta vuotta. No melkein kannattaa varmaan. Tää varmaan... Ai! Kuolitko? Ei, niin. Sulla vaan, mä katon. Ai vittu. Ei vittu, menetin muuten varmaan sen paikan. Ei se tossa menee. Mikähän tää? Täällä on kärry, Railer. Kylää perkele. Mikä tuo oli? Ei nyt ne on nyt pitää mennä vehke. Nyt lähet. Vittu, nyt alkaa olla kavereita niin paljon. Niin, tietä pitkin ei se muuta. Ai vittu. Nyt ei parannu tulla lagipiikkeen. Eikä parane ajan me. Tuolla olisi vanha talonpohja ja ihminen. Kepsillähän pystyy laittaa. Laitan tohon pyöritään, että se on viittä. Joo. Se on autolla. Ei helvetti. Niin mä sitä justi. Ei helvetti. Sait sä se pelastettua se vehke? Hei se menee tässä sun takanakin vittu täällä. Onko mun takana jotain elukoita? Mun vehe menee tossa joessa. Markuja. Oho, joku on saanut käyttää markuja, kun
täällä on hiiritetty niilläkin. Kruntsevunsia muroja voi enää kantaa enemmän, ne kannattaa syödäkin saman tien sitten. Hetkellä on kaivurit ja kaikki, mutta sitten niin yöpyminen on tämmössä satana kusissa. Tässä. Tää juo. Sooda. Juo 9 ja 0 taisteluvuonna pakkasta. Ei niitä enää muista sitten. Oho. Luotetaanko siihen, että niitä örmyjä ei tänne tuu? Mä otan kyllä nämä lähemmäksi, että tosta pääsee oikeesti vittuun. Mä haen vaikka ruuan kanssa tähän tietokoneen ääreen. Se on huutomerkki. On se saatana, sieltä se sit tulee. Niin joku valkoinen tuolla. Oota mä haen vähän, se on hyvä syyä, niin mä haen lisää vähän sen. Mä en tiedä onko toisen kadonneen perheen joku lapsi tai joku. Vai mikä? Ai tämä. Virki. Tämä on miten Artsuja, tämmöisessä mielilepä. Ei tänne ketään tulee kolko nukkumaan. Mitä? Hyvä. Niin no ei tuo kotiin nyt ihan vieressäkään on, mutta ollaan me kierrettyä. Oh, ja sitten pääs pois. Ai siitä. Something in the caves. Okay. No niin. Ui! Victoria. Joo. Oh. Vittu, en mä sinne halunnut. Onko se kuinka syvä? Vittu pimeää. Mennä vittua. Kun tulee! Ai! Tuleeko? Hei, kyllä se Victoria juoksee tässä lääkäri. Tää on kyllä niinku kuuma. Mä en tykkää tästä. Tällä on something in the caves. Talo alakerta. Niin. Täällä nyt pitää, paitsi tuolla. Jätetään menemättä vielä tällä kertaa. Joo, katsotaan. Mistä täältä pääs ylös? Mistä täältä pääs ylös? Niin no ei nää varmaan syvempiä, mutta vittu, että on kuumottava paikka. Tästä, ui vitu! Ui vitu lepak! We found it and broke it into 6 parts. I've killed the potter. Vittu, tuli kuumottava paikka. Mites mä jotain kepsin tähän? Tässä on luolan merkki tässä. Tää mennään tää paljon kovempaa kuin se golfauto. Joku oven takana. Vittu mä säikä, helvetti. Ai sun oikee oven takana. Oho, oikea oven takana, hetki piet. Tällä se valuu alaspäin. Ehkä se onkin turvallisempi olla tuolla alla, kun siellä näkyy nyt jotain möröä. Meni avaamaan ovea oikeassa elämässä. Tirriluola tallentaa. Se pitää ennen. Muuten mä en voi sammuttaa servoa. Ui. Pidokuttikis meni tuonne rakentaa joku pieni mökkivaruutu, mutta no ei se nyt näin sappasia näin siirretty sitten. Kuu täällä haukku. Ruunuja ei varmaan kannata mustako toisi. Tästä se tapahtuu. Niin jos alkaa keräämään. Sen verran uskallan kaataa puun tässä, että mä kaadan yhden puun. Yhden pienen puun kattoen tänne ylös. Ei. Paistumaan. No ei saa käsiä. Noniin, peili. Lasi perkele, pui vittu. Koneenhan on varmaan kadonnut tästä. Ne ei muuten oo varmaan. Toivottavasti ei. Mut ootko säkään? Mistähän sä heräät? Ei kun sä et oo vielä tässä. Tiedät sä miksi ne ei oo vielä tässä? Koska mähän tallensin silloin aikoja sitten ennen kuin ne tuli. No sä kaadat sen puun, niin ne kuuluu se rysähyksiä. Se joo, se toimi sen takia, että mähän tallensin ennen kuin ne tuli pitkälle, mutta on tässä jo se puu kaadettu, että... Mutta hetkonen, mistähän sä heräät, kun tää lagittaa tää paska aina alussa? Mä tallensin. Ota se paska siitä! Se kylä on onneksi sen vieressä. Mä oon vielä tulossa täältä. Kuolit sä? En kuollut, mutta... Mä en sitä kiire. Oot sä missä? Sä synnyttää itseä vielä tällä. Ne on ne jätkät siinä sitten. Mä hyppäsin kalliolta suoraan tänne kylään. Ai, kanto, voi vittu! No niin, missä mun vehe? Mä en tiedä, onko ne tuossa mun pienessä leirissä. No, Kyllä ne oikein. juoksee tuolla vieressä. Entä Käppäilee kun tänne vastaan? päin. Et tule tänne. Monta siinä on? Ei niitä 3. Siinä ne saatana paskesta. On sitten vähän aamu, jos on. Vittu, jos herää tänne. Joo. Anee.
Vittu! Mä en nähnyt mitään, mutta se oikein vaan. Kello on 9 illalla. Mutantti. Kokeillaanko nukkua täällä toisessa? Kokeillaan nukkua tässä äkkiä. Miten sä sinne päästit? Takaspäin vaan, ajamalla. Mä kuolin. Aha. Ai kuule helikopteri. Nous tästä, missä mä nyt oon. Golfrataa. Valppas nyt, kun mä pelkään, että se mutantti jos on tossa. Tää on aina yhtä jännittävää mitä tapaa. Joo, aitu jännä. Joo. Anee. Nyt lähdetään jatkaa. Tässä on oikein hyvä tämmönen olisi ollut piilopaikka tässä. Tuo meidän paikka on vielä aika kaukana. Oh. Niin jo täällä sä olet golfradassa. Leitä. No niin. Oota, tää syönyt. Vittu syönyt siis. Näin. Kaatu, mutta ei tässä käynyt mitään. Joo, ei tän peli. Oh. Ohi vaan keskellä vittu. Oh. Jäät makkara. Vitu HK. Kannattaa tallennetaan vaan aina missä pystyy, jos tässäkin pystyy. Vittu kunnon. Ois pelottava näköinen. Mikäs tää? Silaste Endre will be moved. Joo. Onko Joo, tuo eli se on just varmaan se tila. Katas nyt siitä. Ai vittu. Uusi Niin, videotallenne löydä. Niin, siitä näkee, kato taas näitä. Ei siinä ollut mitään. Huhhuh. Tuleekaan tässä vielä 3 taas. Toinen vene tutkitaan. Blow it up. Tää siinä luki syvä aika grunts. Sneak right now, aivan jonnekin partiin. Juhliin. Vaatteita on ihan hirveästi mä löytänyt. Ulkona kävelee joku. Ei se tänne varmaan pääse hetkellä tai kahden. Mikä säköinen mä nyt oon? Jaa, hienon näköinen. Kyllä, ei kun niitä on ai niitä on enemmänkin. Saatana! Pyjaamamies hyökkää, saatana! Tuossakin tulee joku tie, mutta jatketaanko näitä rantoja pitkin, jos päästä. Ei varmasti tää mikään ryyppyreissu on. Oho! Aha. Vittu oli väärää sun. Onko siellä ketään edes? On siellä. Ai vittu! Kannatti siihen. On siellä, noniin, juokset saatana. Jäit sä sinne? Ei. No hyvä kun nää on aina justiin kuolemassa ennen kuin ihan sama villun menee varmaan. Viidakko veitsi. Tää on varmaan muuten tehokas. Tästähän pääsee teitä pitkänkin sitten suoraan, mutta kannattaa varmaan nyt mennä rantoja pitkin. Tää on muuten eikö oo isoin ranta tässä pelissä? Tää on hyvä. Menee pilveen ilmeisesti vastaan. Helvetti. Tää ei jää. Mutta, voi vittu. Kohta käy kusisesti. Käytiinkö me täällä aiemmin joskus? Joo. No ihan. Mä ajattelin olevan pitkällä silloin. Tai minä ajattelin ainakin. Jumalauta. Ai. Ui saatana! Kyllä se ihan loikkii. Sisältä ohi. Mistä sä ilmestyt siihen? Vähän löi pingiä tai jotain. Aha. Oppii menemään tällä vehkellä ihan eri tavalla. Ei joo, mä käytiin ihan alussa tässäkin sillä. Parkourin ABC. Odotapa mä juon. Mä en kato pääsellä. Se jää siihen. Päästä. Johonkin asti. Tuoha. Ei vittu, jos mä tipun nyt veteen, niin se skuutti oli muuten siinä. Minä pääs! Joo, tässä mä löysin joku Miten sä pääsit tästä kohdasta? Vinottai hyppimällä. Siis mä painan V:tä ja A:ta. Ota, niin V:tä ja A:ta. Ei oo päässyt tossa. Nyt pääs, saatana. En tiedä pääseekö tosta. Tää helvetti. Ai. Jos sä kerran sinnekin asti pääsit, niin... Ai. Hyvin kipu. Ei vittu. Kyllä tää... Ihmeellisesti se ottaa välillä sitä boostia jostain, en tiedä mistä. Tää vittua, no niin. Ai hito peli. Vittu tämä käsissä vielä. Ei! Nylykytä. Ei saatana! Ai vittu! Noi siitä helppo. Vittu mikä. Kek. Juokse! Oppa. Oviikin täällä auki kun mä jätin. Vittu millä... Kyllä.
Kyllä se taitaa tehdä. Kyllä. Aika hyvä. Niin kyllä tää paljon parempi taitaa olla kuin tuo. Mä en tiedä yhtään, mua hirvittää onko siellä... Ui helvetti! Kelvin, vitsi kun säikähin. Mistä se nyt on? Vähän hirvittää. En oo kuullut tommosta ääntä vielä. Hui, on se joku mutantti. Joo, tommonen veikeä mutantti. Tuo ei uskalla ampua ilmeisesti tuo. Hetkonen. Miksi tässä on tommonen silmäjuttu? Hetkonen. Näihin kuviin ja tunnelmiin.